Hiihdon maailmanmestaruuskilpailut käytiin 2 vuotta sitten Tšekin Liberecissä. Nyt samoissa maisemissa taistellaan Euroopan nuorten olympiafestivaalien menestyksestä. Hiihtäjä Antti Ojansivu, kerro ihan alkuun, minkälainen mies Ylöjärveltä Liberecciin matkustaa? No, toiveikas. Mitalitaivassa ehkä jotenkin lähdetään sinne, kun MM-kyseessä meni niin hyvin. Ja tässä ollaan nyt terveenä oltu, että kyllä nyt jonkinnäköisiä odotuksia. Niin, tuolla Tšekissä on tarjolla iso tapahtuma, niin minkälaista, mitä sä ylipäätään odotat, minkälaista tapahtumaa? No, semmoista olympiahenkeä ja niin kuin yhteenkuuluvuutta ehkä toivoisin siitä kisalta. Sulla tosiaan tammikuulta jo nuorten MM-kisoista pronssimitalli viestistä taskussa, niin miten sä näet tämän kisan ja MM-kisan merkityksen, kumpi on sulle tärkeämpää? No, tällä hetkellä tämä kisa on totta kai tärkeämpi, koska se on niin kuin vanhempi ja mä nuorempana pääsin sinne mukaan vaan, että tänne nyt on ehkä enemmän paineita kohdistettu, mutta yritetään nyt tehdä vain paras suoritus. Kyllähän se odotuksia nosti, kun siellä pystyi niin kuin taistelemaan ihan hyvistä sijoituksista, mutta yritetään nyt tosiaan olla ihan vain paineita, että en mä nyt mitään niin kuin mitallipaineita itselleni. Siellä on tarjolla 7 muutakin lajia maastohiihdon lisäksi, niin miten paljon sua muut lajit ja niiden seuraaminen kiinnostaa? Kyllä kiinnostaa, että kyllähän kaikki talvilajit on mielenkiintoisia, kun itsekin on, ja kiinnostaa varsinkin hiihtoon liittyvät, ja mäkihyppy on hieno varmaan seurata, jos pääsee katsoa. No, ihan mielenkiintoista on vapaan 7.5, että en ole ikinä semmoista matkaa hiihtänyt, mutta kyllä niin kuin vapaa on ollut niin vahvaa, että kyllä sitä varmaan niin kuin ehkä, että tässä nyt se on toiseksi viimeinen matka, että tässä nyt ensin katsellaan, että miten kisat lähtee käyntiin. Mutta kai se perinteisenkin sukset on mukaan pakattu. Kyllä ehdottomasti, ja siellä lähdetään ihan taistelemaan. Että kyllä Pertsakin on ollut nyt ihan vahvoilla. Mites sitten yleensä tämmöinen olympiahenki ja olympiastatus, niin mitä sä mietit tulevaisuudessa olympialaisilta, minkälaisia haaveita ja tavoitteita sulla on sitten joskus isona? No, katsotaan nyt tässä vuosi kerrallaan, ja ensin käydään nämä nuorten salit ihan, että miehissä on niin kova taso, että kyllä sinne vie melkoinen matka, jos aika oikeisiin olympiaisiin päästä.